is all your beer. Sain teidän kanssa siihen lounaspaikkaan siis. Mä tulen ja mä jeesaan teitä, mutta sit siitä, että ajan sit vaan sen. Ja sit kato, tänään on joku Michelin kokki. Joo. Joo. Siellä mä haluan ehdottomasti olla joo. Paikalla. Se on kuudelta. Se on kuudelta itse asiassa. Joo, eipä meillä paljon iltoja enää tässä ole. Kuudelta alkaa. Tuommoisessa paikassa niin menee vaikka 3 tuntia. Joo, ei tiedä, että illalla ei ole tänään. Pennan ei ole tästä illalla. En mä tajunnut, että menee. I like it that way or that way. So. And it's an Arnold, so something goes wrong, just follow the profile. Then we go on. And we don't stop the whole group. And then the people who get punctured will catch up and travel. And every time there's a puncture or some problem, radios, this have saved us so many times. So we have a 3 to 5 kilometer local Facebook because we can chat all sorts of stuff. Yeah, so we can communicate in the back. I'll start with you at the front. And yeah, I'll make sure that we can we ride a steady. Thoughtful and hopefully constructive ways, whether it's reading, maybe.